kitara. Pipsa ja Jyri leikkivät nukketalolla. Pipsa järjestää teekutsut nukkeperheelle. Hei Jyri, minä olen äiti ja isä. Ole sinä lapset. Lapset, pian on teeaika, joten muistakaa pestä kädet. Jyri peittelee nuket sänkyyn. Yötä! Jyri, nuket juovat kohta teetä. Ei niitä sänkyyn voi laittaa. Lapset, voitte unohtaa koko kakun, jollette tule heti alakertaan. Jyri ei kuuntele. Hän on keskittynyt nukkien peittelemiseen. Jyri, jos haluat olla leikissä mukana, joudut auttamaan teetarjoilussa. Tässä, Jyri. Täytä tämä teekannu vedellä. Lapset, tulkaa alakertaan ja sassiin nyt. Äiti, olen tulossa. Jyri täyttää teekannun vedellä. Jyri löysi hämähäkin pesualtaasta. Jyri haluaa olla hämähäkin ystävä. Jyri pitää hämähäkistä. Hämähäkki pitää Jyristä. Pipsa toimii teekutsujen emäntänä. Ovatko suklaakeksit lopussa, isä? Niitä oli vielä eilen. Olen pahoillani, äiti. Olen varmaan syönyt ne kaikki. Tuhma, isä. Jyri peittelee hämähäkin sänkyyn. Jyri, nyt lopeta tuon. Rupea auttamaan minua teetarjoulussa. Turha sitä on pelätä. Johan isä, jää se pois. Voit olla huoleti. Kuule Jyri, onko hämähäkkiä näkynyt? Se on tosi pelottava. Vie se pois täältä. Sinulla ei ole mitään pelättävää. Hämähäkki on pikkuinen otus ja ihan vaaraton. Ole huoleti. Isäpossu vie sen täältä pois. Oho! Se on kookkaan puoleinen. Minä hain äiti possun. Äiti possu! Hauska tavata, herra Kitara. Pipsa on rahtusen rohkaistunut. Se viihtyy minun nukketalossani. Jyri ja Pipsa, minä kuulin, että te löysitte hämähäkin. Vien sen pois täältä, jotta voitte leikkiä. Äiti, sen nimi on herra Kitara. Herra Kitara on kohtalaisen kookas. Jyri peittelee hämähäkin sänkyyn. Odota, Jyri. Se haluaa teetä. Se ei halua käydä vielä nukkumaan. Hiukooko teitä, herra Kitara? Saako olla kakkua? Pipsa ei enää pelkää hämähäkkiä. Äiti, isä, tervetuloa. Nyt koko perhe nauttii teetä. Yhdessä herra Kitaran kanssa. Kuka haluaa teetä? Minä. Aromikasta. Tässä on teille teetä, herra Kitara. Kuinka? Onko teillä tärkeä asia isälle? Morjens, herra isäpossu. Noin, Pipsa. Ei häiritä herra Kitaran teekotvasta. Pelottaako kovasti? Turha kysymys. Minuako? Oi! Oh.